Jos olen löytänyt kiinnostavan sivuston, josta haluan tehdä oppaan, niin miten minun tulisi menetellä? Voit käyttää ilmaista Screencast-O-Matic-ohjelmaa. Screencast-O-Matic käyttää Javaa ja on mahdollista, että joudut päivittämään. Tämä toimii tällä tavalla. Oletuksena nauhoittaa ainoastaan tietokoneen näytön ruudun, mutta halutessasi saat siihen webbikameran myös näkyviin. Pisin aika tällä ilmaisversiolla on 15 minuuttia. Aloitamme painamalla REC-nappia. Kun nauhoitat, voit puhua ja voit siirtää tätä kehystä. Ja kun olet valmis, paina taukonäppäintä. Voit tässä heittää pois ja nauhoittaa uuden, tai valita Done ja tallennat sen. Jos käytössäsi on YouTube, voit lähettää sen suoraan sinne tai tallentaa videotiedostona. Jos maksat vuosittain sen 15 dollarin käyttömaksun, saat lisäksi nämä Pro-ominaisuudet käyttöön. Kun olet luonut tilin YouTubessa, valitse lataa. Ladattavat tiedostot ja avaa.